Moikka! Tervetuloa Pakusta matkailuautosarjan pariin. Tällä kertaa tehdään sitten vähän sähkötöitä, eli kytketään aurinkopaneelijärjestelmä, hupiakut ja maasähkö. Ja tästä koko hommasta löytyy kytkentäkaavio, minkä voit käydä imuttamassa videon kuvauksesta olevasta linkistä. Videon lopussa mä käytän vielä läpi, että miksi ja miten. Jotenka eikä oteta vasara ja pihdit käteen ja pistää intro pyörimään. Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tämä auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotakaan ei muuta kuin lekka käteen tekemään autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Sähkötyö alkoikin sellaisella projektilla, että nostimme yhden ison 385-wattisen aurinkopaneelin auton katolle. Asennus tapahtui auton sivuttaissuunnassa, kuitenkaan ylittämättä auton maksimileveyttä. Ivecohan autona katolta kapeampi, mitä auton keskikohdasta. Vedetään lukkoprikka ekaa ja sen jälkeen lukkomutteri, niin varmasti pysyy paikalla. Alright, nyt kun just alettiin lätki kattoa paikan, niin muistettiin, että ne valot on tässä kohtaa hyvä laittaa. Eli mulla on tämmösiä spotteja, yhden spotin arvo on 215 lumenea ja 500 kelviniä, eli niin sanotusti kirkas valo tai niinku ei-keltaista valoa. Sitten jos äsken katsottiin, että minne se sopisi, niin tultiin siihen tulokseen, että yksi niistä menee tohon. Seuraavaksi mitataan, että se on keskellä ja pistetään poria soimaan ja heitään lamppu siellä ja sitten pitää vielä muistaa johdottaa ne. Tosiaan mulla on täällä putket vedetty tänne, niin saa helposti syötelty kaapelia. Vedin kaikki autossa olevat sähköt suojaputkien sisälle, ihan asennushelppouden takia. Ja jos joskus tarvii vaihtaa tai lisätä kaapelia, niin se on huomattavan helppoa. Käytin koko autossa kaksipuolikasta kaapelia, paitsi jääkaappiin, mihin laitoin kutosen kaapelin. Toki kaapelilaskurilla olisi voinut alkaa laskemaan jokaisen syötön kaapelin paksuutta, mutta vähän aikaa niitä laskeskellessa päätin vaan ostaa yhden ison rullan kaapelia, mikä riittää kaikkiin voittoihin enemmän kuin paremmin. Videon kuvauksesta löydät linkin kaapelilaskurille. Noin, ja sitten näihin johtojen päihin on hyvä kirjoittaa teipillä lappuja, mitä tossa, minne se on vedetty, ettei tarvitse ihmetellä sen jälkeen. Eli tää oli suihku. Noin. Sitten vaan teippiä piuhan päähän, niin ei tarvitse ihmetellä jälkikäteen, kun niitä piuhaa alkaa tänne siunaantumaan. Aurinkopaneelin kaapeli ei ole vedetty tänne vielä. Sitten myös huomasin senkin, että mä unohdin porata tänne kattoon muutenkin pari spottilampun paikkaa. Mutta seuraavaksi puretaan taas kattoon. Mä oon varmaan purkanut tämän kohdan jo 4 vai 5 kertaa. Mä oon aina unohtanut jonkun kaapeen täältä ja sitten on vähän ollut tappelu. Tää on ollut vähän puretaan loppukohta. Me puretaan vielä sen verran läpi, että me saadaan tuolta katolta tuotu noin aurinkopaneeleiden kaapelit. Eli tuo tulee tämmönen kotelo, mikä sitten liimaa tähän katolle. Eka mä puhdistan katon taas tärpätillä ja sit mä lähden vetää tuolta läpi. Porosvedestä hiosin ylimääräiset röpöt pois ja suojamaalasin. Johtoputket tiivistiin Sikan Lastomer 710 ja johtokotelon liimasin katolle Sikan UV 521. Noin. Sitten vähän vielä tasutellaan noita sivusaumoja. Sitten kaapelit tulikin tuolta ja siellä on sitä potulinimassa. Sitten mä ruikkasin sinne vielä vähän urtsia. Se lukitteen noi kaapelit tonne. Noin. Sitten seuraavaksi päästäänkin asentaa, tai jossain vaiheessa päästään asentaa sitten koko sähkökeskusta, mikä tulee tähän kohtaan. Vähän on taas suunnitelmat muuttunut, mutta se tulee apua tähän kohtaan, mistä se alun perin purinkin. Autossa oli jo ennestään tehty sähkötöitä. Olihan auto toiminut ennen työkalumyymälänä. Entuudestaan löytyy muun muassa akut, Webasto, akkulaturi, sähköinen askelkoroke ja valaistuslinjasto.
mutta kaikki lähtevät purkuun, jotenka ei auttanut kun purkaa vanhat pois ja merkata mahdollisimman hyvin kaapelit. Yksi mikä ärsyttää, tietenkin olisi voinut varmaan alun perin piipata, kun tällä lähtee purkaa yms. Mutta purettu jo, tämä vanha sähkösäädös, tai teoriassa purettu, mutta ei kuitenkaan. Täällä on vanha sulaketaulu, mutta siinä ei lue mikä on mikäkin. Tosi ärsyttävä. On kyllä ihan jäätävä, ärsyttävästi suunniteltu laite. Ei meinaa päästä tänne ruuveihin mitenkäänkin, tai hyvinhän tää on suunniteltu, mutta se päästä ottaa noin tuot irti, niin sit 6-koloavaimen kanssa pitäisi päästä tonne koloihin fiksailemaan niin en oo kyllä tämmöstä nähnyt ennen. Eli tehdäänpä varovaisesti ja nyt mä merkkaakaan mikä piha on mikäkin. Sitten mä teippaan sitten päälle. Eli tää on musta maa. Eli mikäs katsotaan siellä tuolta mikä on bat. Bat. Uusi sähkökeskus sijoittui seinälle. Niin maasähkö, 12 voltin järjestelmä, aurinkopaneelin lataussäädin ja myös vanha sulakerasio. Uusi toinen sulakerasio ja kytkinpaneeli sijoittuvat sivuoven yläpuolelle. Seuraavaksi sitten piti vaan vetää vanhat pedot uusille linjoille. Toinen hyvä jippo, kun näitä sähköä vetää, niin äskenhän mä tiputin niinku ruuvikärkeen, mä vetän naruja ja tiputin tää letkuun pitkin alas. Niin se tuli sieltä läpi, mutta nyt toinen hyvä jippo on, että otetaan taas tää naru, pistää se tonne noin menemään ja sitten imurilla tuolta toisesta päästä, niin se imuri kiskasee sen narun noin toiseen päähän. Se oli sit siinä ja sit mä vaan jatkan tästä vetelemistä, niin mä saan vepaston säädön tänne ylös kanssa, missä kaikki muutkin on. Kattovalaisu teki hetken kiusaa, että miksi löivät kipinää, kun laitoin vedon akkuihin kiinni. Ja syykin selvisi. What? Joo, on taas. Onneksi oli sen verran skeptinen äsken ja piti oikein tarkistaa uudelleen. Mutta tää on aika ufo jo. Koska tää musta piuha onkin merkattu positiiviseksi. Muutaman varmistuksen jälkeen meillä on valoa. Stuink! Ja kukolle tietenkin vähän murkinaa. Kaveri kanssa antoi mulle hyvän vinkin, kun eilen juttelin puhelimessa, sanoi, että jotkut piuhat kiukuttelee näissä putkissa, niin täytyy vedä perunajauhoa sinne. Sitten tulikin mieleen, että totta, että audiokaapeleissa on välillä, kun niitä on purkanut, niin niissä on semmoista jotakin ihme rähmähän, sanoisi, että se on jotain perunajauhoa tai jotakin muuta. Pistää vähän perunajauhoa tuohon siis, että luisuu paremmin sisälle. Sitä aina muistaa, että savun jälkeen tarkisesti aina kytkentä. Oliko se ohmi kertaa käymi kärähtää koko lääni? Juuri niin. Kyllä. Seuraavaksi oli vuorossa maasähkön kytkentä, jotenka piratus sähkörillä, että tulisi tekemään auton kytkennät loppuun. Ja myös tarvittavat mittaukset katsastusta varten. Ja nyt on sähkömies tilattu. Lari Haapainen tänne tekemään auton sähköjä kuntoon ja mä viheltelen vieressä ja komennan. Jotakin vastaavaa. Itse samalla jatkoin tuttavani Kasperin kanssa 12 voltin järjestelmän kytkentää. Tällä hetkellä autossa on 2 kappaletta 200 amperin lyijyakkuja, jotka olisi jossakin kohtaa tarkoitus vaihtaa litiumakuiksi.
Järjestelmään tuli myös automaattinen kytkin, mikä haistelee, mistä sähkö tulee milloinkin auton pistorasioihin, ja vaihtaa sen mukaan sähkön tulolinjaa. Elikkä, kun auto liitetään maasähköön, silloin pistorasiat kytkeytyvät maasähkölinjaan, ja kun taas maasähkö irrotetaan, silloin pistorasiat kytkeytyvät automaattisesti inverterin taakse. Nyt koittaa jännittää hetki. Eikä nyt on kaikki kytkennät kytketty. Ja mä oon pistänyt tonne sulakkeitakin jo vähän kiinni. Tonne noin. Seuraavaksi pitää vielä tehdä sulake kansi tohon. Mutta nyt on se jännittävä hetki, kun vedetään kytkimässä ja katsotaan, että räpsyykö. Ja jos kaikki menee oikein, niin tänne pitäisi tulla jotakin valoja kanssa. Tidididididi. Jumas kukka. Meillä on sähköä. Akut näyttää 12,7. Onpa hyvä fiilis. Ja näköjään kattovalokytkinkin oli päällä, eli meillä on valot. Toimii kun tuuleti. Ai vitsi, kun hyvä fiilis. Aika siistiä. Aika piru siistiä. Mitäs mun kattovalokytki on tossa. Tätä tapahtuu. Ha! Dude! Hyvä juttu. Seuraavaksi pitää ihmetellä niinkin outoa asiaa, kun aurinkopaneelihomma. Mä just aukasin sivun tähän eteen ja aloin lukemaan, elikkä Serp pitää ohjelmoida toi. Vähän jänskättää. Heti siellä just äsken Bluetooth-nippeen nappelinkin kiinni, niin katsotaan kuin äijän käy. Kuumotukset ovat kovat. Niin, tietää se miinusnamankin voisi pistää tuohon kontrolleriin kiinni, niin ehkä auttaisi. Noin. Alright. Elikkä tällä hetkellä sinne tulee paneeliin ton verran juisee. Ton verran ilmeisesti menee akulle, amperei. Akut on 100% täynnä ja 14,3 sinne vetää. Ja täälläkin näkyy nyt isompi summa joon. Aika hyvä fiilis. Ehkä se unelma siitä sitten alkaa pikkuhiljaa patoutumaan lähemmäs ja lähemmäs. Aika siisti. Aika pirskati siisti fiilis. Sitten pistettiin just Weberin päälle ja sieltä tulee lämmintä ilmaa. Aika siisti fiilis taas. Pienet asiat lämmittää mieltä kirjaimellisesti. Ja tuoltakin tulee sitten täältä tips takapäästä pitäisi tulla yksi reitti kans. Käydäs kurkkas se, miten se toimii. Täällä on romua edessä. Oi vitte, tähän toimii ihan piru hyvin. Paremmin mitä mä ajattelin. Aika siistiä taas. Ei oo turhaa sohlattu. Seuraavaksi olikin aika tehdä loput valaistuksesta kuntoon. Suihkun ulkopuolelle ja sisäpuolelle laitoin ledinauhaa. Suihkun kattoon tuli viedä LED-barri, jonka eteen laitoin akrylevyn hajottamaan valoa. Suihku- ja WC-jakson voitkin katsoa yläkulmasta olevasta linkin kautta. Sängyn pääty laitoin vielä 2 spottivaloa hipaisukytkimellä ja kummassakin valossa oli vielä USB-paikka. Sitten mä päätinkin asentaa tänne autoon timmerin, mikä toimii kaukosäätimellä. Ei se pakollinen olisi ollut, mutta mun tosiaan katkasin tässä, mikä tulee tänne tähän kohtiin. Sitten tajusin, kun tuolla pötköttelee tuolla sängyn päällä, niin sitten joutuisi aina niinku ravaamaan sen kanssa. Jaha, se tulee vieras. Niin. Niin sit joutuisi aina
ravas sieltä niinku sammuttelemaan ja pistää päälle. Niin mä ajattelin, että jos olisi kaukosäädin, niin sit saa hukata tämän kaukosäätimen aina tänne autoon. Ja plus toiseksi se, jos katsoo leffaa tai jotakin muut, niin sit on kiva saada vähän himmeemmäksi. Mutta aika semmonen ratkaisu. Siitä ei kyllä tullut yhtään mieleen, että tähän varmaan imee koko ajan jotakin pattereita tää juttu. Tuli äsken vasta mieleen. No, meni jo, jotenka eiköhän koita saada se tonne kiinni tonne äärimmäisen pienen ja ärsyttävän väliin. Jotenka asennetapa seuraavaksi se sitten. Se joku ihme ärsyttävä suojamuovi päällä. No, lähes nyt pois. Noin. Mikä tää on tän näköinen. Koitaanpas mitä käy. Päälle. Dude. Ai. Hop. Okei. Okay. Haha. Elikkä tosta seinästä varmaan näkee parhaiten. Elikkä tosta päästään ylöspäin. Tai alaspäin. Tossa on maksimiteho. Tosta saa himpattua. Noin. Tosta saa volumea. Tai sitten ihan sormella pyöräyttää. Darn! Tää olikin hyvä temppu. Koska nyt kun jos tää sängyn toisessa päässä, niin sit saa rauhassa natkutella sitä mitä haluu. Mä oon ihan varma, että tää tulee hukkumaan vielä monta kertaa tähän autoon. Noin, sit kun se on paikalla, niin aletaan säätää taas jotakin muuta asiaa. Oho. Pitäis vetää tämmönen USB-pikalaturi tohon aputtikohtiin. Mulla on täällä yksi samanlainen. Sitten mulla on tuolla USB-paikat. Mistä itse asiassa toi kaiutin latautuu tällä hetkellä. Ja sitten mulla on myös noissa lampuissa USB-paikat. Ja sen takia mä haluan vielä tohon kohtaan, että jos mä teen tässä läppärillä jotakin länkkä juttua, niin mä saan siitä sitten laturipaikan. Mut mä olin unohtanut vaan vetää sille kaapelin. Nyt on kauhean repiminen tuolla ahtaissa koloissa, että mistä mä saan sen kaapelin. Kyllä mä sen sinne sainkin, mutta pitää vielä katkaista ja tehdä vähän liitoksia. Eli niitä sitten seuraavaksi. Ei josses. Niin monta kertaa kun mä sitä mittailia miettin tossa, että tossa pitäisi olla turvallinen paikka vetää läpi, mutta eipä ollutkaan. Siitähän tuli tietenkin runko eteen, niin mä en ota kiristärengasta nyt millään taakse. Jyrsitti äsken vähän väkivaltaisesti koloa, että jos sitten alkaisi menemään tää prikka sinne. Alkaahan se, eikä se sinne asetus seuraavaksi. Jahas. Mitäs tulit norkoamaan? Eikö saake jotakin sapuskaa vai? Tommonen kiva. Jossuttaaks tänään? No, kortsuu. Niin, mikäs nyt on?
Vähän ujustuttava. Noin. Sitten saatiin toi sitten toimimaan. Elikkä nyt mä voin tässä sohlata jotakin omiani ja pistää kännykää siihen tyyliin lataukseen sit kun on semmonen fiilis. Mä olisin äsken vasta, että noissa on näköjään tämmönen säädin vielä, mikä määrittelee, että koska se menee päälle ja pois näköjään. Testataanpa sitä. Jep. Ja nyt kun mä painan tosta, tää on näppärä. Elikkä tossa on vielä näköjään oma kytkin tossa itse USB-hommassa. Tarvitsisiko vielä saada lisää vai? Kurtsuu. Tuus hakee siitä. No. Kaveri on näköjään saanut vähän pataa, kun sillä on nenässä tommonen joku snaarmu. Uistuttaakohan sen takia? Varmaan. Mutta pähkinät jäi syömättä, mutta siirrytään sitten seuraavan asiaan taas. Ja näin ne sähköhommat on apot saatu aikaiseksi. Muutama modaus vielä haluaisin tehdä ja muutaman lisäyksen. Eli tuonne sängyn kulmaan tulisi yksi pistorasia. Kun mä käytän läppäriin, mä saisin sen siitä suoraan ladattua. Ja sitten misäs niitä muualla niitä pistorasioita on, niin tässä on yksi tai kaksipaikkainen. Sitten on keittiössä. Ja sitten on myös tossa kun aukaiset on ulkoven, niin siinä on yksi paikka. Ja sitten takaovilla on kans muutama paikka. Ja USB-latauspisteitä löytyy. Tästä löytyy pikalaturia. Ja sitten löytyy täältä kans. Ja sitten täältä hyllyltä. Tuolta. Ja sitten myös noissa lampuissa on USB-paikka. LED-parit taas laitoin tavaratilan puolelle, takaovelle ja sisäoven kohdille. Yksi LED-valo myös sijoittui tekniseen tilaan. Sitten olisi varmaan seuraavaksi aika kurkata tuonne tekniseen tilaan, ainakin sille puolajatuksen kanssa. Elikkä sitten itse kytkentään. Mennään aurinkopaneelista lähtien eteenpäin. Katolla on yksi 385 watin aurinkopaneeli, mistä lähtee linjat auton sisälle 6 neliömillin PV-kaapelilla. Linjassa on yksi DC-turvakytkin, millä pystyy kytkemään paneelin syötön poikki. Kytkimen jälkeen on MPPT-laturi, jossa on tällä hetkellä valittu lyijyakuille oleva latausasetukset. Tulevaisuudessa olisi tarkoitus vaihtaa litium-akkuihin. Laturin vieressä on Bluetooth-lisäosa, millä pystyy seuraamaan latausta ja kulutuksia huomattavasti paremmin. Laturin ja hubiakkujen väliin laitoin automaattisulakkeen, joka toimii myös katkaisijana, arvoltaan 50 ampeeria. Akut on kytketty rinnan, jotta 212 voltin ja 200 ampeerin akusta saataisiin yhteensä 400 ampeerituntia, eli 4,8 kilowattituntia. Huomaa, että tässä kytkennässä ei jännite kasva, vaan kapasiteetti. Akuista lähtee sulakerasiaan 10 neliömillin paksuinen kaapeli ja väliin tuli automaattisulake, joka toimii myös katkaisijana, arvoltaan 50 ampeeria. Sulakkeesta lähtee eteenpäin 2,5 neliömillin paksuinen kaapeli, paitsi jääkaapille, jolle laitoin 6 neliömillin kaapelin. Kaapeleiden paksuus ja pituudet on hyvä tarkistaa kaapeilaskurilla. Mitä pienempi häviö, sitä turvallisempi veto. Suositus on, että hävikki ei ylittäisi yli 2%. Liian ohuella kaapelilla tulee lämpöhävikkiä ja pahimmassa skenaariossa kaapeli voi syttyä palamaan. Sulakkeiden koko lasketaan seuraavan kaavan mukaan. P jaettuna U:lla on I. Otetaan esimerkkinä jääkaappi ja LED-valaisu. Lasketaan ensin jääkaappi. Laitteen tehovatit jaettuna jännitteellä niin saadaan ampeerit. Mutta tasavirtalaitteissa voi olla komponentteissa +–10% heitto, jotenka lisätään tuohon summaan saman tien 10%. Eli sulakkeeksi tulisi silloin 5,5 ampeerin sulake. Mutta kun sähkömoottori käynnistyy, tehonkulutus voi olla jopa 5-kertainen hetkellisesti itse kulutukseen nähden.
Ja tässä tapauksessa sähkömoottori on jääkaapin kompressori. Eli tuplataan tuo sulakkeen koko saman tien. Eli 10 ampeeriin ja otetaan varalle 15 ampeerin sulake. LED-nauhassa ei taas moottori olekaan, niin silloin tuo kaava toimii oikein mainiosti. Myös usein laitteiden manuaalissa lukee kuinka iso sulake laite vaatii. Esimerkiksi näissä vesipumpuissa manuaalista löydät maininnan sulakkeen kooston. Mainittakoon vielä tästä sulakerasiasta. Jos sulake on palannut tai sulakkeen ottaa pois ja laittaa virran päälle, niin silloin sulakkeen viereen syttyy pieni ledivalo. Katkaisijana käytin yhtä suurta kytkinpaneelia ja muutamaa erillistä kytkintä. Tämän kaavion pääset myös lataamaan videon kuvauksista olevasta linkistä, mutta yksinkertaisimmillaan niin, että miinukseen ja itse plussavetoon tulee katkaisu. Katkaisimessa yleensä lukee, kuinka paljon ampereita kytkin kestää. Akuista lähtee myös linja 3000-wattiselle puhdas siniaaltoinverterille. Kaapelin paksuus on 35 neliömillimetriä. Ja kaapelin väliin tuli 250 amperin automaattisulake, joka toimii myös katkaisijana. Inverteriltä lähtee linja automaattikytkimelle, ja kytkin toimii seuraavasti. Kytkin vaihtaa automaattisesti virran syöttöä riippuen mistä sähkö tulee kytkimelle. Auton ollessa kytkettynä maasähköön, silloin kytkin syöttää sitä linjaa auton sisäpistorasioille, ja kun taas maasähkö irrotetaan, silloin auton kytki vaihtaa inverterin syöttöön. Suhteellisen näppärään. Sitten maasähköön, eli 230 voltin järjestelmään. Ja tässä kohtaa on viimeistä aika sitten soittaa sähkömiehelle ja tilata hänet tekemään työt. Muista myös pyytää häneltä todistus katsastusta varten. Ulkopistorasiasta tulee 3x2,5 neliömillimetrin paksuinen kaapeli, MKMJ-kaapelia. Älä käytä MMJ-kaapelia liian jäykkää autoon. Auton linjassa on ensimmäisenä vikavirtakytkin ja sulake. Seuraavana on pistorasia, mistä akkulaturi ottaa virran. Pistorasiasta linja jatkuu automaattikytkimelle, kytkimestä lähtee jako pistorasioihin ja kruunukytkimelle, mistä saa laitettua lämminvesivarajan päälle tai sähkön syötön induktiotasolle. Ja suosituksena vielä, että johdon päät holkitettaisiin. Tässä oli oikeastaan se kaikki se info ja tieto, mitä mä onnistun tämän pakuprojektin aikana keräämään itselleni kasaan. Ja tuo videohan kuvauksista löytyy linkki noihin materiaaleihin. Mutta aina kun tehdään sähkötöitä, niin on hyvä muistaa pyytää se ammattimies kuitenkin paikalle. Mut kiitti kun tsekkasit videoa ja pistään kanava tilaukseen ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!